rakastat niin paljon, ei siinä ole järkeä. Janoa enää tunne, minä turvaan yksin Jeesuksen. Juhannusfestareilla on taas tänäkin vuonna tullut vietettyä juhannusta ja hyvä on ohjelma ja hyvä on meininki ja täällä on kiva viettää aikaa. On kyllä ollut tosi mukavaa ja silleen, kun ei ole koskaan aikaisemmin ollut täällä, niin silleen oli tosi kiva tulla piipahtamaan. No siis hauskaahan tää on. Tämmönen maaseutumainen paikka ja paljon ihmisiä. Kyllä tää kaupunkiolot voittaa. Täällä on ollut aika kivaa, kun täällä on voinut uida ja sitten täällä on ollut musiikkia, se on ollut kanssa kivaa. Kahdessa päivässä paljon kaikkea, hyviä puheita, musiikkia, yhdessäoloa, ruokailua, saunat tietysti. Makkarat. Kyllä ne puheet ja opetukset oli oikein. Niin ja toi kokko, joka nyt tossa hiipuu, niin se oli ihana. Juhannusfestareilla oli kivaa! Tervetuloa ensi kesään! Paras paikka viettää juhannusta.